Moi kaikki, tässä Isa Krautio, tämä on FutuCast. Muistakaa tilata kanava, muistakaa kommentoida, jos jakso herättää ajatuksia ja muistakaa tykätä meistä kaikissa podcast-alustoissa. Yes, mennään heti jaksoon. Meillä on täällä vieraana ulkopoliittisesta instituutista Timo R. Stewart, tai R. Stewart. Tervetuloa FutuCastiin. Kiitos paljon, kiva olla täällä. Yes, tervetuloa. Ö, tässä jaksossa tähän ö, puhutaan siis Israelin palestinan konfliktista. Paljon on tapahtunut. Meillä on tuntiaikaa, vaikka se kuulostaa pitkään tai tämä aika kyllä loppuu ö, nopeammin kuin me osataan edes arvata. Mä oon jonkun verran seurannut tilannetta, on pyrkinyt tekemään mahdollisimman hyvän kysymysrungon, niin toivottavasti onnistuu. Niin aloitetaan heti ihan vaan suoraan yppämällä aiheeseen, vaikka Hamasista. Miten meidän tulisi ymmärtää Hamasia? radikalisoitunut joukko palestinalaisia, joka sorron aiheuttaman vihan ja puolustustahdon takia on noussut valtaan? Tai onko tämä murhahimoinen jihadistiryhmittymä, joka on yksi perustavanlaatuisimmista syistä sille, miksi alueella ei ole rauhaa? Ja onko nämä käsitykset millään tavalla edes välttämättä ristiriidassa? No, tämä onkin hyvä, hyvä paikka aloittaa. Ja, ö, vastaus on monimutkainen, koska Hamas on monta asiaa kyseessä on siis totta kai se, niin kuin varmaan kuulijat tietää, terroristijärjestö. Se on määritelty eu ja Yhdysvalloissa ja tietysti Israelissa myös terroristijärjestöksi. Ja se johtuu siitä, että he käyttää väkivaltaa siviilejä kohtaan ajakseen poliittisiin päämääriin. Tämä on vähän niin kuin terrorismin määritelmä. Eli terrorismi on keino. Se ei, ole, se ei ole, me mentiin vähän Ehkä huonoille jengoille siitä George W. Bushin terrorismin vastaisesta sodasta. Mm. Tästä tuli tämmöinen ajatus siitä, että terrorismi on joku, joku äh, asia, jota vastaan voi sotia. Äh, Mutta mut sehän ei ole siis päämäärä, eikä se ole mikään ideologia, vaan terrorismi on keino. Ja terrorismi on käyttänyt tosi monenlaiset järjestöt, niin kuin maailman historian läpi sitä on käytetty oikealta, sitä on käytetty vasemmalta, ja Hamas käyttää sitä omiin tarkoituksiinsa. Eli he ovat valmiit tappamaan siviilejä ajakseen omiin tarkoituksia. Miten ne tarkoitukset sitten on? Toinen juttu, mitä Hamasista yleensä tietää, on, että se, on, se pyrkii Israelin tuhoon. Ja, ja tota, tämä on tämmöinen homma, mikä määriteltiin Hamasin peruskirjassa. Se on siis tämmöinen islamistinen järjestö, joka syntyy 80-luvun lopulla. Ja se juuret on Egyptin ä, tässä muslimiveljeskunnassa, joka oli myös islamistinen järjestö. Ja islamismi tässä tarkoittaa poliittista islamia. Eli öö, he ajattelivat, että, että miten me halutaan järjestää yhteiskunta? No, islamin periaatteiden mukaan. Ja, ja tämä on, on tämmöinen moderni öö, ajatusmaailmanen, että Se ei ole islamilaista konservatismia. Se ei ole sitä, että tehdään niin kuin aina on ennen tehty, vaan sitä, että yritetään radikaalisti muuttaa yhteiskunta niin, että voidaan islamin mukaisesti sitä tehdä. Tavallaan vähän sama ajatus kuin kristillisessä demokratiassa, mutta, mutta islamin puolelta ja, ja tota, vähän uh, radikaalimmilla keinoilla. Um, eli siis samassa on sen lisäksi, että se terroristijärjestö on poliittinen puolue, se on, se on poliittinen liike, uh, mutta muslimiveljeskunnasta poiketen, niin he on myös palestiinalainen kansallinen liike. He on nationalistinen liike. He haluaa itsenäisen Palestiinan. He haluaa sen koko siihen äh, sille alueelle, mikä oli brittien mandaattina 20-30-40-luvulla. Ja, ja, missä nykyisin sijaitsee Israelin valtio ja Israelin miehittämät palestiinalaiset alueet. Eli se on näitä kaikki, kaikki, samanaikaisesti. Ja tässä peruskirjassa niin heillä oli tosiaan idea siitä, että, että äh, äh, saadaan palestiinalaiset nousemaan Israelia vastaan – otetaan takaisin kaikki, mikä on menetetty ja perustetaan itsenäinen äh, islamin periaatteiden mukaan hallittu Palestiina tähän alueelle. Ja, ja silloin 80-luvun lopulla palestinalaiset, niin ne oli jo pitkään äh, pyrkinyt saamaan oman valtion. Mutta silloin tämä valtapuolue oli Palestinan vapautusjärjestö PLO, jonka johdossa oli sitten tämmöinen äh, Fateh-niminen äh, puolue, joka oli siis Yasser Arafatin puolue ja, ja nykyisen palestinaishallinnon presidentin Mahmoud Abbasin puolue. Ja, ja, se oli enemmän tällaista sekulaaria arabi -nationalismia, tai palestinlaista nationalismia, jossa oli vähän vasemmistolaisia vivoja. Ja, ja he halusivat tämmöisen ö, valtion, joka sitten ö, olisi, olisi myös tällä koko alueella, mutta he suostuivat tämmöiseen isoon kompromissiin. Että he he katsovat että heidän Israelin valtio on niin olemassa, se ei tule tuosta katoamaan. Ää, ja, ja nyt tehdään diili sillä tavalla, että tunnustetaan Israel, pyritään neuvottelemaan eteenpäin. Tähän perustuu nämä Oslon sopimukset, jos, mm. jotka nyt tasan 30 vuotta sitten oli, oli mm. tämä Arfatia ja, ja Rabin ää, kättelee tässä Valkoisen talon eessä – Tästä tuli nyt vähän historialuento, sori. <laughs> ei saa, mitään, puhutaan sorry. vaan historiaa. Itse asiassa Krabi, joka <laughs> myös tapettiin, koska radikaali äärioikeistolainen israelilainen ei tykännyt siitä, että sulmit, yritettiin sulmia rauhaa. Kyllä. Kanssa. Kyllä. Äh, eli tämä äh, tämmöinen kompromissi, mikä siinä tehtiin, niin se ei sopinut kaikille palestinalaisille, se ei sopinut myöskään kaikille israelilaisille. Mutta se kompromissi perustui siihen, että, että sillä pikkusella alueella asuu kaksi kansaa. Äh, siellä on siellä on juutalaisia, ketkä haluaa juutalaisen valtion, joka Israel äh, nyt on. Se on valtio, missä juutalainen enemmistö. Äh, ja sitten on palestinalaisia, ketkä haluaa palestinalaisen valtion. Ja, ja tämä Oslon sopimus perustui siihen, että, että äh, tehdään väliaikainen järjestely äh, ja, ja kasvatetaan vähän luottamusta. Ja sitten lopulta päästään sellaiseen rauhansopimukseen, jossa, jossa sovitaan nämä kaikki vaikeat asiat. Vedetään rajat, päätetään Jerusalemin asema pakolaisten asema, kaikki tällainen näin. Ja, ja tältä pohjalta niin lähti palestinais-hallinto neuvottelemaan, ja Hamas oli protesti myös heitä kohtaan. Uh, ne, heidät nähtiin tota, uh, tämmöisinä uh, niin luopioina tästä, että he luovuttaa tämän koko Palestiinan vapauttamisen ja tyytyy vaan tämmöisiin pikkusiin kaistaleisiin, niin kuin kaistaa ja, ja länsirantaa. Ja, ja sitten myöhempinä vuosina Hamas sai suosiota siitä, että he näyttäytyi tällaisina Äh, niin kuin periaatteen, periaatteen äh, miehinä, ketkä ei ole korruptoituneita ja jotka auttoi hmm. köyhiä ja puolusti heikkoa ja ja, ja koska PLO ja fata oli korruptoituneita. Joo, ne, ne taas sitten äh, selkeästi, niinku kun hallinto pystytettiin ja sinne alkoi tulla, tulla, rahaa ja muuta, niin oli mahdollisuus sitten myös, myös korruptiolle ja, ja sellaista esiintyä. Ja oli paljon tyytymättömyyttä siihen, että miten, miten Palestinan hoiti asiat. Ja Hamas oli siis myös protestiliike. Se on mm. näitä kaikkia juttuja samassa. Että ei, ei, tota, se ei tyhjene yhteen. yhteen. Sitten vielä 2006 tuli uusi kierros tähän näin. siihen mennessä Hamas oli boikotoinut kaikki näitä palestinalaisallinnon isoja vaaleja. Siis näitä paikallisvaaleihin se oli osallistunut, mutta lakia säätävän, vähän niin kuin parlamentin vaaleihin, se oli boikotonne. Ja se ajattelin, että, että, nämä kaikki Oslon sopimusten pohjalta tehty juttui, ne sisältää tämän ajatuksen siitä, että hyväksytään Israelia ja ollaan tässä tämmöisessä niin mini-Palestiinassa tämmöisen semiautonomisen ei valtion sisäisissä järjestelyissä. Me lähdetään tähän mukaan, mutta 2006 ne lähti ja sinne voitti ne vaalit. Ö, se tapa, millä ne paikat jakaantui, tämä on vähän monimutkainen, siellä oli niin kuin, ö, alueellisia ja sitten suht, niin kuin listavaalimenetelmää. Ja Hamas sai joku 44 prossaa äänistä, mutta sitten se vei reippaasti yli puolet paikoista. Ja, ja se muodosti hallituksen. Mutta sitten oli ongelma, että EU, Yhdysvallat, Israel, kaikki sanoivat, että hei, että hyväksyttekö nämä niin sopimukset, mitä on tehty? Hamas sanoi, ei hyväksytä. Niin sitten, no, okei, okay, me ei hyväksytä teidän hallitusta. Ja tämä meni vähän jäihin tämä koko juttu. Hmm. Yritettiin etsiä, etsiä tämmöistä kompromissia, koska Fatah oli kanssa ihan käärmeissä tästä vaalitappiosta, teki kansallisen yhtenäisyyden hallituksen – sekä ei oikein onnistunut, lopulta että tämä päätyi ihan katutappeluihin, siis kirjaimellisiin Fatahin ja Hamasin välillä. Ja sen seurauksena Hamas väkivalloin otti Gaasen kaistan haltuunsa, missä sen tuki oli kaikista voimakkain. Ja, ja sitten Fatah puolestaan niin kuin, äh, rupesi ottamaan, tota, poisti, poisti niin kuin viroista kaikki Hamasin kannattajat sen länsirannalla. Ja, ja tota, nyt on tämä jakolla 2007 lähtien, että Hamas hallitsee Gaasassa ja Palestiinan saaren Ja tämä meinaa sitä, että ne kaikkien muiden juttujen lisäksi, mitä Hamas on, niin sitten tuli myös 2,3 miljoonan ihmisen nykyisin tämä, tämä on niin kuin aluehallinto. Mm. Et, et, et ne pyörittää kaikki, niin kuin mitä, mitä Gaza ei ole siis mikään valtio, se ei ole itsenäinen, mutta siellä on tietty määrä sisäistä autonomiaa. Niin kaikki, mitä siellä pyöritetään siellä sisällä, niin se on Hamasin ministeriöt, jotka sitä pyörittää. Ne on terveyspalvelut, on koulut, on, on viemäröinti, on, on kaikki muut. Mitä, mitä nyt niin kuin vaikka Helsingissäkin on, niin sitten siellä Gaasassa niitä pyörittää Hamas. Eli on kaikki näitä asioita. Ja, ja sillä tavalla, että jos puhutaan vain Hamas-terroristijärjestöstä, sitä joo, kyllä se on totta. Mutta se ei ole vaan joku tämmöinen äh, niin varjoissa viihtyvä niin jengi, jotain jotai, äh, hämäriä rikollisia, vaan se on myös äh, yli kahden miljoonan ihmisen elämää pyörittävä niin poliittinen puolue ja, ja, ja kansallisen vapautuksen liike ja, ja tota, ideologia. Mm, niin, just. Ja vielä ennen sitä, jos katsotaan ihan hammasin juuria, niin sehän lähti, ö, voisiko ihan puhua, hyvin, hyvän tekeväisyysjärjestönä tai tämmöisenä niin ngo ikään kuin. semmoinen, ö, miksi sä kutsuisit teitä? Tämä ei ole mikään yritys valkopesta hamasia, mutta vaan siis katso heidän juuria, mistä lähti siis. Lähti niin kuin, no silloinkin hyvin, hyvin, hyvin antisemitistisenä ja, ja, islamistisena järjestönä, mutta kuitenkin tämmöinen, joka ei pyrkinyt aseellisesti vaikuttamaan tilanteeseen, vaan pyrki nimenomaan ö, no, auttamaan paikallisia. Onko tämä totta? Joo, joo siis se on kuulunut tähän, siis myös muslimiveljeskunnan ideologiaan tosi joo. vahvasti se, että, että, että tota, tämä on ehkä hyvä, että se tulee esiin, koska monesti vaikkapa Suomessa, kun puhutaan poliittisesta islamista, niin, niin tulee mieleen sitten vaan tämä niin puoli, väkivalta, terrorismi ja, ja näin edespäin, mutta muslimeille... Islam on, on ähm, tapa järjestää maailmaa ja elämää sen mukaan, mikä on niin hyvää. Et pyritään niin tekemään hyvää ja välttämään pahaa. Ja, ja, äh, ja näin ollen siis vaikkapa köyhien auttaminen, heikkojen auttaminen on keskeinen osa sitä. Ja äh, muslimiveliskunnan Hamasin ajatusmaailmassa, että tämä oli tosi tärkeää. Ne, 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 ne tekee niin sosiaalityötä. Samalla tavalla kuin, kuin monet kristilliset liikkeet ovat tehneet sosiaalityötä. että niin tämä sosiaalisen oikeudenmukaisuuden heiko auttamisen perinne, niin se kuuluu hyvin vahvasti myös islamin piiriin. Niin just, kyllä. Ja ehkä olisi hyvä, mielenkiintoista tuoda esille vähän myös Israelin tota osuutta tässä. Ja nyt korjaa, jos mun oletus on väärä, mutta ihan siis alusta asti, ei välttämättä kaikkien puolueiden, mutta erityisesti niin kuin Netanyahun Likud-puolueen tausta löytyy vahvasti. Ja myös Netanyahun oma tausta nyt viime vuosilta on ollut, tai strategia ehkä pikemminkin, on ollut se, että, että Hamas on ikään kuin hyödyllinen pelinappula Palestiinan sekulaarin johdon ja enemmän väkivaltaisen islamistisen johdon erillä pitämisenä. Ja jos Hamasia voimistetaan tai heitä annetaan olla, niin se ikään kuin heikentää Palestiinan valtion kokonaisuutta ja sitä, että ylipäätään tulisi mitään tämmöistä kokonaista nationalistista liikettä, joka voisi no, saada aikaan esimerkiksi kahden valtion ratkaisun tai jotain muuta, mitä siellä haetaankaan takaa. Kyllä, joo tässä on ollut tämmöinen hajota hallitse Israelissa on, on oikeiston näkemys ollut pitkään niin kuin vähintään skeptinen tätä kahden valtion ratkaisua kohtaan. Et he on eri syystä ei ole halunnut palestinaisvaltiota. Joko siksi, niin, että he kattoo, että se on turvallisuusuhka, tai sitten siksi, että he ei yksinkertaisesti halua luopua niistä alueista, mitkä sitten kuuluu siihen palestinaisvaltioon. Ja, ja Netanyahu on ihan selkeästi pyrkinyt estämään palestinaisvaltion syntyä. Hänen nykyinen hallituksensa, joka Israelin kaikkien aikojen oikeistolaisia uskonnollisia hallitus, niin ne ei kannata palestinaisvaltiota. Eli, eli siis he ei kannata kahden valtion ratkaisua, mikä on, on muun maailman tämä patenttiratkaisu nyt tähän. Ja he sanoivat ihan suoraan, että hallitusohjelma alkaa sillä, että, että Israelilla on yksinomainen ja luovuttamaton oikeus koko Israelin maahan, jolla he tarkoittaa siis myös näitä länsirannan ydinalueita. Mm. Ja, äh, ja tota, äh, yksi, yksi tämmöinen patentti äh, patenttivastaus siihen on, että miksei nyt ole edetty tällaiseen kanssa, niin kuin puhutaan rauhanprosessista, niin että miksei ole rauhaa eikä edes prosessia nyt, niin, että ei ole niin mitään jo neuvoteltu kymmenen vuoteen edes yritetty. Ni, niin tota, Israelista helposti on sanottu, Netanyahu on sanonut, että ei ole ketään kenen kanssa neuvotella. Ja se on ollut tavallaan totta, koska palestinaishallinnon Presidentti Mahmoud Abbas on, on siis ollut äh, halukas neuvottelemaan kyllä, että hänen koko tämä palestinaishallintohan perustuu siihen ajatukseen, että sit joskus tulee, kyllä. itsenäinen valtio. Ja siihen tarvii sitten Israelin, että Israel tekee tiettyjä asioita, jotka mahdollistavat tämän. On siis tunnustanut Israelin valtion olemassa. Joo, joo, joo siis 30 vuotta iso. sitten. Kyllä. Joo, yep. joo, ne, ne, tämä on ihan, ihan niinku selkeää, että palestinaishallinnossa halutaan kahden valtion ratkaisua. Ja, eli tarkoittaa, että he uh, hyväksyvät sen, että Israel ja Palestina on kaksi valtiota, jotka elää niinku rinnakkain. Mutta? Mutta uh, kun palestinaishallinto ei hallitse sitä kaasankaistaa, mm. Okei, hallinto ei hallitse suurinta osaa Länsirannastakaan, koska Israel hallitsee sitä suoraan. Ne, ne, niillä on tämmöinen osittainen autonomia osassa Länsirannan kaupunkeja. Tämä ei ole mikään tämmöinen valtio sekä tosiaan, ne haluaisivat valtion. Mutta ne hallitsi Gaansen kaistaa ja, ja tota, heidän ja Hamasin välillä on niinku pitkään yritetty tämmöistä rekonsiliaatiota, niinku, sovun rakentamista. Ja, ja aina se kaatuu johonkin. Ja, ja tämä on ollut Israelin kannalta sillä tavalla kätevää, että sikäli kuin tavoitteena ei ole päästä kahden valtion ratkaisuun, niin kuin netanehulla ei ole, niin, niin sitten voin sanoa, että että näin pääse niin sopuu keskenään. Et jos me neuvotellaan niin yhden kanssa, niin, niin, niin tota, se ei kuitenkaan voi luvata mitään Gaasasta. Ja Hamasin kanssa he ei suostuta neuvottelemaan, koska Hamas ei tunnusta Israelia. Hmm. Toki Hamas on, on jo ö, kuusi vuotta sitten tehnyt tiettäväksi, että heille, heille niin kävisi kahden valtion ratkaisu tämmöisen väliaikaisen ratkaisuna. Ja totta kai tämä kuulostaa vähän pahalta Israelasta näkökulmasta, mitä se ei jälkeen, että et, äh, te miekkoi siellä kymmenen niin vuotta ja sitten meillä on sota, et miksi me suostuttaisiin tämmöiseen. Mutta selkeästi jotain semmoista äh, moderaatiota, niin maltillistumista on tapahtunut siinä, samoin kuin PLOlla aikaisemmin, että he ymmärtää, että, että on, on tavoitteita ja on sitten realismia, ja jossain niiden pitää niin kuin, kohdata. Et mä en öö, sanon, etteikö, että tämä olisi joku niin selkeä, helppo asia ollenkaan, mutta mut se, että nämä on jakautunut, nämä palestinaisosapuolet, on ollut nyt netaneuhulle hirveän kätevää. Niin, joo, kyllä. Mut vaikuttaa silti siltä, vaikka nyansseja aina totta kai on, ei ihmiset toimi niin, että sä kuulut kategoriaan tuo ja sulle ei ikinä käy neuvottelut tai sulla ei ole mitään poliittista realismia sun maailmankuvassa, eihän se ikinä toimi noin. Mutta kuitenkin on vaikea nähdä tai on helppo nähdä, että Hamas on myös aika yksi perustavanlaatuinen syy sille, miksi maassa ei voi tulla rauhaa, jos heidänkin vaatimukset on se, että Israelin koko häkkyrä potkitaan pois alueelta. Ö, mutta on silti jakanut jännällä tavalla lännessä poliittista, etenkin vasemmistoa, on huomattu ainakin somessa ja käsittääkseni myös varmaan oikeassakin elämässä, ö, vaikka some on oikeata elämää tavallaan myös. Ö, mistä sä luet, tämä johtuu? Eli siis toisin sanoen on, on näkynyt ei vaan paljon sitä, että ei haluta tuomita Hamasin iskuja siviileihin tai se tehdään ikään kuin, niin kuin tämmöisenä ö, sivu- Huomiona, vaan myös ihan tämä, että tuetaan vaikkakin ehkä vähemmän aggressiivisesti heidän tavoitteitaan. Tätä From the River to the Sea slogania, mitä kuulee aina silloin tällöin, että koko Palestinan alue kuuluu heille ja Israel pois. niin Tätä kuulee yllättävän paljon ihan läntisiltä vasemmistolaisilta. Ja tämä vaikuttaa jakaneen sen poliittisen yhteisön täällä. Näetkö tämän tilanteen samalla tavalla? Uh, no. Nope, um. En mä ihan hirveästi tota kuule. Siis ne, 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 t, äh, ö, äh, silloin kun, kun nää kahden vaan somea. <laughs> niin, niin siis äh, se, no some, some nostaa, nostaa tota sellaisia juttuja esiin ehkä, jotka ei... No, en tiedä, se, se ei ole mun kokemus nyt niin kuin vasemmiston äh, näkemyksistä. Okay. että et, voi olla, ne, että mä oon missään jonkun, jonkun segmentin vasemmistoon, mutta mitä mä oon kuullut niin Suomen, Suomen tässä debattissa, niin, niin tota, ihmisillä ei ole pääsääntöisesti ollut mitään ongelmia niin kuin nähdä ja tuomita se, että totta kai niin nämä, nämä kahvikon viikon takaiset veriset terroriskut, mitkä Hamas teki, niin siinä murhattiin siviilejä, eikä semmoinen oikein, eikä perusteltua. Ei ole, niin mitään, ei ole mitään semmoista syytä, mikä tekee. Niin kuin siviileen äh, tarkoituksellisen tappamisen, saatikka viemisen panttivangeiksi oikeutetuksi. Ja, ja must, musta tämä on niin kuin ihan selkeästi sanottu tosi monta kertaa. Äh, se, missä sitten enemmän niin kuin erkaantuu, on tämä, että, että äh, tähän, mm. äh, että kuvataanko tämä tilanne semmoisena, joka alkoi niin kuin reilu kaksi viikkoa sitten, ne, ne, maalataanko tämä niin, että, että gaasin kaistalla on tämmöinen murhahimoinen terroristijärjestö, joka on niin täynnä vihaa tai antisemitismia, että se tekee niinku tämmöisiä järkyttäviä rikoksia. Ja, ja jos se vain niinku luopuisi vihastaan tai sitten kuolisi, niin sitten tämä niinku tilanne rauhoittuisi. Ja, ja musta on luonnehtinut tätä tämmöisestä niinku, tunnepuhetta. Se on vähän niin kuin tämmöistä kukkahattu-setäpuhetta. Et, et, ajatteleeko joku oikeasti, että, että äh, on tämmöinen joukko ihmisiä, jotka on vaan vain niin täynnä vihaa, että ne tekee vain pahuutta ilman, että tässä on jotain niin kuin, muuta taustalla? Ja, ja sitten sen, että selittää, niin mikä tämä konteksti on, että tässä on itse asiassa ollut konflikti käynnissä, jos ei joku ole huomannut, niin tässä mm. on ollut konflikti käynnissä niin semmoisesta sata vuotta. Ja, ja täällä on niin akuutissa äh, vaiheessa niin kymmeniä vuosia. Ja, ja näitä Gaasan sotiakin on ollut, siis niinku muutaman vuoden välein ne tulee yhä uudestaan. Niin ni, totta kai voi olla niinku niin ja varmasti onkin niin, että Hamasissa vihataan israelaisia ja on paljon antisemitismia. Mutta se, että minkä tähden ne hyökkää sieltä, niin varmaankin liittyy enemmän siihen, että miten he näkevät niinku poliittisen realiteettinsa, mitkä ovat heidän niinku tavoitteensa järjestönä. Ja, ja ne taas liittyy siihen isompaan kuvioihin, liittyy Israelin saarto, Israelin miehitys. Ja, ja kaikki tämä. Ja, ja ehkä tässä on nyt enemmän sitä niinku painotuseroa, että net, ää, net Suomessa on ollut nähtävistään, että net, etenkin oikealta tulee niinku ääni, että et keskitytään nyt vaan näihin niinku kahteen viikkoon. Ja, ja nyt ää, hmm. totta kai Israelin pitää niinku, ää, tehdä kaikkensa, jotta tämä ei toistu. Ää, ja, ja sitten, sitten toiset sanovat, että, että ei, voi, ei voi katsoa tätä vaiheessa kuplassa. Nyt on, on niin, että, että siviilit molemmin puoli, puolin rajaa kärsii, mutta tässä on tietty rakenteellisia syitä, tässä on tietty historia, tässä on niin valintojaan tehty jo aikaisemmin. Et tässä ei ole kyse vain mistään tunteista. Ja tämä ei tule päättyä siihen, että, että kaikki kuolee, koska, koska näin ei koskaan niin mikään konflikti pääty. Eikä tämä myöskään tule päättyä siihen, että jengi niin oppii ylittämään vihansa tai jotain, vaan tässä pitää niin ihan tehdä asioita, jotka poistaa epäoikeudenmukaisuutta. Luo poliittisia horisontteja, ihmisille toivoa paremmasta elämästä. Ja varmaan jää aina semmosia, ketkä ei ikinä tule louvuttaa, joiden tavoite on semmoinen, joka ei mahdu tähän maailmaan. Mutta niiltä voi viedä sen poliittisen tuen antamalla jotain muuta tilalle. Kyllä. Joo, ja myönnettäköön, että tämä saattaa olla ö, niin vääristynyt otanta mun omasta fiidistä. Tai, mä olisin siis kuullut vaan joltain mm -hmm. kommentaattorilta, jolla on niin suuret, suuret yleisöt netissä. Semmoisia mm. niin huolestuttavia käänteitä niiden, niiden viestinnässä. Mutta samalla, kuten sanoit, on hyvä esimerkki myös siitä, että tämä on henkilökohtainen mielipide. Mun mielestä vasemmistokommentaattorit on myös ollut niitä parhaimpia ääniä tämän kriisin aikana. Nimenomaan ottaen huomioon kaiken se, mitä tapahtuu nykytilanteessa, mutta myös muistuttelemassa sitä, että hei, jos me oikeasti halutaan keksiä hyvät ratkaisut tähdän tähän, niin me pitää zoomata ulos, on pakko. Se ei ole ikinä, ei ole ikinä hyvä syy olla ulos, ymmärtääksen tilannetta paremmin. Joo, ja, ja mä voin hyvin ymmärtää sen, että, että miten ihmiset, ketkä itsessä itse asiassa osa tätä konfliktia, tai kellä on sukulaisia tai perheenjäseniä, niin, mm. niin, niin, mm. niin nyt on niin kuin vaikea zoomaa ulos, koska se, että sun läheiset kuolee tai on niin kuolema uhassa tai, tai panttivankina tai jotain, niin nämä niin, on niitä hetkiä, jolloin niin kuin ihmiseltä ehkä, ehkä voi odottaa äh, muuta kuin sitä, että kanavoi niitä tunteita. Mutta sitten jos on vaikkapa työnä ää, tällaisen tilanteen analysointi tai sitten jos on, on, on täällä Suomesta sitä ylipäänsä tarkastelee ja miettii, miten voi olla avuksi, ää, niin sitten on pakko suumaan vähän ulos. Kyllä. Palataan noihin ää, mahdollisiin ratkaisuihin jossain vaiheessa, jos nyt niistä ei voi mitenkään mielekkäästi tällä hetkellä puhua. Mutta puhutaan eka ä, Israelin vastahyökkäyksestä ja tästä heidän strategiasta ehkä sen taustalla mä ymmärrän, että he varmaan elää myös vähän tätä samaa kokemusta kuin sinä. Tämä oli Israelin 9-11, näin voi sanoa, jos sitä pystyy vertaamaan. Mutta antaako sen jonkunnäköisen mielikuvan siitä, että kuinka iso vaikutus tällä varmasti on ollut Israelin kansaan. Mullakin on kavereita Israelissa, joilla on jutellut tästä. Ja kyllä vaikka heillä on niin kuin pysynyt, on silti samoja ihmisiä kuin he oli ennen tätä tapahtumaa, niin huomaa, että se klikkas jotain. Että se, on, tämä on jotain, mitä ei ole ikinä tapahtunut siellä ennen. Öö, ja jos näin on, niin onko Israel tällä hetkellä sellaisessa mielentilassa, että ei kykene tekemään mitään pragmaattista, toimivaa, realistista? Tai mikä, tämä, mikä on, on tämä eksplisiittinen tarkoitus tässä heidän vasta-reaktiossaan? Mm. Joo, siellä on ihmiset äh, tosi ymmärrettävästi niin kuin todella järkyttyneitä. Kyllä. Et, äh, no, siis, siis sekin, että on joku, joku niin sanotusti tavallisen kokoinen terroristi isku. Siis mikä terroristi sen pitäisi olla tavallinen. Mutta valitettavasti Israelissa on ihmiset sillä tavalla tottunut siihen, että niitä on tullut joka vuosi jotain ja, ja sitten tiettyinä jaksoina useammin. ne järkyttää turvallisuuden tunnetta paljon laajemmin. Ne, ne, tiedätkö, ne, jos vaikka Jerusalemissa räjähtää joku pommi ja, ja yksi ihminen kuolee, niin tota, se, se vaikutus siitä on paljon paljon laajempi, koska sit sä mietit, sitten aina kun sä kävelet, net, aan, että me, me, net, mikä, voisiko näin tapahtua nyt, tai, tai on semmoinen uhantunne päällä. Ja, ja tämä uhantunne, mikä tästä iskusta tuli, oli paljon paljon laajempi kuin mikään sitä ennen, että tämä oli siis Israelin historia yksittäisen verisin päivä. Ja se. Siinä mielessä niin Israel paljon puhunut siitä, että se on niin kuin heidän 9-11, niin, niin se, siinä on hyviä vertailukohtia, koska 9-11 oli myös tämmöinen niin kuin pysäyttävä hetki ja se ehkä tajuttiin helpommin myös Yhdysvaltain ulkopuolella, koska me kaikki katsottiin sitä niin kuin telkkarista, kun se tapahtui livenä ja, mm. ja, ja, ja se tuntui niin järkyttävältä, ja maailmaa muuttavalta. Tämä oli ö, erilainen seurata, mutta se on israelilaisessa psyykessä ollut niin samalla tapaa. Niin Tällainen juttu, mihin on vaan, ei, ei semmoisen, semmoisen mahdollisuuden se niin kanssa voi elää, että tällaista tapahtuu uudestaan. Ja, ö, siellä on tunteet pinnassa. Ö, varmasti siis myös niillä, ketkä tekee päätöksiä. Öö, niin hommaan toisaalta niin pystyy pitämään tunteensa kurissa sen verran, niin he tekee hyvät päätökset. Ja tämä oli yksi niin kun, öö, presidentti Bidenin viesteistä, kun hän kävi Israelissa. että Näin levenin jälkeen me oltiin tosi vihaisia. Ja meillä oli oikeus olla vihaisia. Meillä oli oikeus hakea niin ratkaisua tähän näin. Mutta me tehtiin virheitä, koska me oltiin vihaisia. Jenkit te teki ihan katastrofaalisia virheitä. Ne meni ja. ja hyökkäsi Afganistaniin, juuttu sinne 80 vuodeksi ja lähti pois. Ja siellä on vallassa nyt kuka? Taleban. Sama, ketkä oli silloin, mm -hmm. kun ne meni sinne. Nyt, nyt siis nämä, nämä äh, sadat tuhannet kuolleet, pää äh, niin mutta myös tuhannet amerikkalaiset ja, ja myös suomalaisia kuolleita. Ja, ja siis miljardit ja miljardit niin – eurot, jotain sinne kylvetty. No nyt lopputulossa on että siellä vallitsee niin ja niillä on yhdysvaltalaiset aseet. Mm. Niin se sanoi jotain. Minusta oli hauskaa se, että hauskaa, ei vä ehkä väärä sana, mutta siis jotenkin niin kuvailevaa, että ne oli siellä lentokentillä samana päivänä, kun ne koneet lähti pois sieltä. Joo. Ne tuli takaisin samana päivänä. Kyllä. Ne tuli saman päivänä. Nyt niillä on niinku ja, ja tota uniformut ja mm. kaikki releet siellä. Et, äh, et siis se, että, että on... Äh, tuntee kipua, tuntee surua, Haluaa hakea kostoa ehkä, haluaa muuttaa tilanteen, haluaa suojata niin kuin perheensä ja maansa ja näin edespäin. Ne no, on kaikki tosi ymmärrettäviä, oikeutettuja tunteita, mutta äh, mut ei niin pohjalta tehdä hyvää politiikkaa. Ja, ja nyt tässä Israelin hallituksen tavoitteena on ollut, että, että haluaa tuhota Hamasin. Ja, ja tota välin aika niin kuin sillai, äh, laajasti, että kaikki Hamasin jäsenet on niin kuin käveleviä kuolleita, ne, niin kuin tällaista. Ai, no Hamasilla on tosi paljon jäseniä. Siis jos on, niin kuin, jos on au, autoritäärinen hallinto, niin kuin Hamasilla on, niin sitten sä tyyli joudut ehkä koulun rehtori joutuu olemaan niin jäsenkirja taskussa, että se voi olla siinä hommassaan. Jenkit huomasi Irakissa, niin toinen niin valtava, valtava virhe. Että he meni sinne, äh, päätti, että niin Baath-puolue on, on, paha. Että tämä Irak on ollut paha nakseli. Äh, siis joo, Mussanen paha ja kaikki Baathistit on pahoi. Ja mitä me tehdään niin pahalle, tämä on niin sarjakuva logiikka, niin me laittaa, lähettää ne kaikki kotiin. Sitten huomaan, että iso osa valtion virkamiehistä ja armeijan päällistöstä lähetettiin himaan niin työttömiksi. Niin valtio ei pyöri. Äh, Armeijaa ei ole, ja nämä työttömät sotilaat, no mitä ne tekee? Ne sitten niillä on sisällissota käsissä. Ne, ne, ei, äh, ne ei aina toimi tällainen, että, ne, että maailma on niin monivivahteinen paikka. Ne pitää olla kunnon suunnitelmassa, pitää miettiä läpi, pitää tietää mihin pyritään. Ja, ja tällainen tämä viesti Israelille, että miettikää, äh, mitä te haluatte tämän operaation jälkeen. Milloin te voitte sanoa, että me ollaan nyt niin valmiita siellä Gaasassa? Ja sitten lähdet pois, niin kuka siellä on se tilalla? Hmm. Että jos ei se ole Hamas, kuka se on? Ja, ja ä, miten voi välttää se? Israel on itsekin siis tehnyt tänne, että ne meni vuonna – 82 Libanoniin kurittamaan tota, PLOn sissejä, ketkä ampu, ampu tota, raketteja Israeliin, teki siis terroristihyökkäyksiä Israeliin. Ä, tuli rajan yli ja tappoi siviilejä. Ne meni sinne 8.2 sinne sisään, ne ei päässyt ulos niin kuin 18 vuotta myöhemmin – ja, ja, siinä sivussa niin no, silloin 82 ne vallottaa puolet Libanonista niinku Beirutin saakka. Et, et ähm, sodalla on oma logiikkansa ja, ja se on aika äh, vaikea työkalu kontrolloida, äh, kun se ottaa sieltä pakista pois. Ja tässä on nyt riskinä sen, että, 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 ei ole määritelty riittävän selkeästi, mitä halutaan tämän jälkeen. Koska loppujen lopuksi tässä on siis poliittinen kriisi tässä näin, ja se on, että asukkailla ei ole äh, tulevaisuutta. Ja, ja tota, he ei tule äänestää sinne jotain niin Israel myönteistä niin sosiaalidemokraattista hallintoa, joka, joka tota, on jotenkin Israelin mielestä fine. Kyllä niin, semmoisille ei ole kannatusta. Mm. Niin just. No, Tämä tässä kysymys hankala sitten. Jos sulla on tyyppi, joka katsoo sinua, jolla on ase kädessä, joka haluaa tappaa sut, niin sun keinovalikoima on aika pieni. Öö, Tuommoisessa tilanteessa varmaan kuka tahansa ymmärtää, että, että, niin kuin ihmisellä on oikeus puolustaa itseään. Mutta sitten toisaalta nimenomaan tämä puoli, että tota, onko tämä niinku kovan voiman käyttäminen, onko sitä harkittu tarpeeksi pitkälle, tai onko enemmänkin vain, että nyt pitää näyttää, että meille ei kettuilla. Ö, no, jos sitten saa muuta tuon Onko meillä mitään niinku tämmöisiä pehmeän voiman keinoja, mitä voisi käyttää vielä tässä vaiheessa, mitkä sun mielestä voisi toimia? No nyt tuo aika akuut tilanne päällä, että pehmeä voima, no siis mitä se voisi olla, olisi olisi niin kuin, mä toivon, että, että tässä on joku rinnakkainen track, jos mietitään tämmöisiä asioita, niin mikä se poliittinen ratkaisu voisi olla, johon mm. saadaan sitten palestinaisissa sitoutettua. Mutta mut nyt on ihan akuutti, akuutti tilanne se, että, että Israelin on hyökätty ja hyökätään, ja, ja totta kai he puolustautuu, yrittää saada aikaan semmoisen tilanteen, missä, missä tämmöinen hyökkäys niin kuin loppuu, missä sitä ei voi tehdä uudestaan. Ja, ja siinä on aseellisen voimankäyttö totta kai myös sallittua. Se, se niin kuin kuuluu tähän työkalupakkiin. Mutta silloin, kun sitä käyttää, niin siinä on tiettyjä niin rajoitteita. Ja, ja ö, puhutaan sodan laeista. Ö, kansainvälinen humanitaarinen oikeus määrittää, miten voimankäyttöä voi käyttää. Mm. Ja, ja tämä ei ole mikään semmoinen juttu, joka on niinku suositus tai joku optio tai joku tämmöinen, mutta he, hekään ei tee. ne, ne Totta kai niinku Hamas teki sotarikoksen ö, teurastamalla siviilejä ja viemällä niitä panttivangeiksi. Mutta sen toinen tekee sotarikoksen, ei aina sulle oikeutta tehdä sotarikosta. Ja, ö, ja näin ollen, niinku mitä tahansa Israel tekee Gaasassa, niin sen pitää ottaa huomioon se, että, että ne tavalliset ihmiset, ketä siellä asuu, niin he ei ole vastuussa siitä, ne, mitä Hamas teki. Ja, äh, ja heidän, heidät pitää osata erotella, niin kuin pitää erottaa tässä on nämä kaksi perusperiaatetta kansainvälisessä humanitaarisessa laissa. Soranlaissa tämä erottelun periaate niin se erota toisistaan taistelijat mm. ja siviilit. Ja siviilit on ketkä tahansa, ketkä ei osallistu aktiivisesti taistelutyöhön. Eli, eli niin saattaa olla tota, äh, niin kuin Hamasin fanipinssi paidassa, mutta jos ei he ole taistelijoita, niin he ei ole Hamasia. Ja mm -hmm. he ei ole oikeutettu kohde. Samalla tavalla, jos joku Ukraina menisi... Tota, pommittamaan Putin myönteistä kaupunkia. Joo, no se, sekin ei se ole. Sotarikos. Kyllä, no. tämä ei ole sallittu. Ö, on sitten tämä erottelun periaate suhteellisuuden periaate, mm. se että, että ö, jos on kohde, joka on sotilaallinen kohde, ö, ja sen tuhoaminen ö, on ö, sotilaallista etua tuova asia, niin, niin silloin on mahdollista iskeä siihen silloinkin, kun tulee siviiliuhreja. Se vaan pitää pystyä perustelemaan, että onko tämä suhteellista. Mm. Onko se, se sitten ollut niin tärkeä sotilaskohde ja ne siviiliuhrit sen verran rajattuin, että tämä on järkevää ja sallittua vaiko eikö. Tämä on tämä vaikeampi kysymys. Tämä on se syy, niin kuin miksi, miksi tätä, näitä tällaisia kysymyksiä aina sitten jälkikäteen puidaan ja yritetään katsoa, että mitä yritettiin tehdä, mitä tiedettiin, mitä seurasi näin edespäin. Se tekee sitten monimutkaista. Mutta uh, ihan selkeää tämä, on, niin kuin voi sanoa kategorisesti, että uh, ei ole oikeutta olla välittämättä siviiliväestöstä. Että se on pakko ottaa huomioon. Ja, ja tämä nyt koskee Israelia myös tuolla kaasassa. Mitä sitten? tämä käytännössä, miltä tämä näyttäytyy, kun nyt puhutaan siitä, että tekeekö Israel sotarikoksia, unotaan saarto, se on eri kysymys tämä, että ei tule ruokaa ja vettä, vaan että isketään esimerkiksi rakennukseen, jossa on siviilejä, joka on myös samalla Hamasin tukikohta. Ongelma ehkä kahdesta syystä, ehkä useammastakin, mutta yksi on se, että ei ole kauheasti mennä, tosi tiivis paikka, paljon jengiä, ja sitten toisaalta ei vaikuta siltä, että Hamasia kiinnostaa, mihin he laittaa omat tukikohtansa. Heitä ei haittaa se, että paikalliset siviilit kuolee, tässä niin kuin heidän omassa pyhässä projektissaan. Niin mikä on hyvä oikeudenmukainen rule of engagement tämmöisessä tilanteessa? Toi, – Tuo on ihan totta, mitä sanoin, että, että Hamas ei kauheasti kiinnosta kuoleeksi siviilit ja äh, Hamas on äh, myös siis, siis käyttää tietenkin sitten propagandasodassaan sitä, että Israel on, on äh, tappanut siviilejä. Mm. Äh, mutta se ei tee siitä niin kuin sen sallitumpaa. – Niin. Et, äh, et sen, et, et, et jos onkin näin, että Hamas myös piiloutuu siviiliväestön sekaan, niin, niin tota, se ei tarkoita sitä, että se antaa niin luvan iskeä siviiliväestöä miettimättä näitä samoja erottelu- ja suhteellisuuden mm -hmm. periaatteita. Et, et se on, et näin se tapahtuu monesti asymmetrisessä sodankäynnissä. Hamasille ei myöskään niin kuin, ole vaihtoehtoa kaasenkaistalla niin äh, perustaa sinne jotain sellaista niin sotilasaluetta, joka on erillään kaikesta muusta. Et Israelhan pommittaessa ja niin välittömästi sitten nuuskaksi. Et, että he totta kai niin kuin ottaa, ottaa sitten suojaa tästä siviiliväestöstä, niin kuin kaikki tämmöiset vastaavan tyyppiset liikkeet on tehnyt. Tämä on Israelin niin haaste ja ongelma, mutta tässä ei ole mitään semmoista oikotietä, että koska Hamas rikkoo sääntöjä, niin sitten mekin voidaan. Niin just, kyllä. Öm, entäs tämän sodan mahdollinen laajentuminen? näiden kahden ulkopuolelle. Paljon on puhuttu siitä, että, äö, että kiinnostaako Hezbolle, Hezbollah ja osallistua tähän. Nythän sieltä on tullutkin vähän säpinää jo. Ja käsittääkseni, jos verrataan Hamas ja Hezbollahia, niin kyseessä on ihan erilainen armeija, ihan erilainen voima. Hezbollah on siis ihan niin kuin mittaluokiltaan suurempi ja voimakkaampi armeija kuin Hamas. Ja sitten toisena esimerkkinä Iran, ehkä jopa Syyria, joka myös on siinä rajalla. Niin onko riski, onko jopa todennäköistä, että tämä leviää? Mm. Tässä siis taustalla on äh, Iran, äh, ja, ja se pitää ottaa huomioon. Eli tässä on tämä iso, isompi kuvio tässä, äh, on, on siis tämä alueellinen Israel ja palestinaisten – Välinen konflikti ja sitten, tai paikallinen Israelin ja palestinaisten välinen konflikti, ja alueellinen kilpailu ja vihollisuus Iranin ja Israelin välillä. Ja äh, Iranin ja Israelin välinen avoin sota on äh, nyt mun mielestä vielä epätodennäköinen, mutta ne käy sitä sotaa niin kuin välikäsien kautta ja on käynyt nyt monta vuotta. Mm. Ja, ja Hezbollah on niin selkeästi tämmöinen Iranin, äh, yksi Iranin käsin, että se on niin läheinen liittolainen, jota ne tukee. Ja äh, niiden liittyminen sotaan, äh, se voi tapahtua niin kuin muutamaa kautta, jos siis näin, näin käy. Äh, ensinnäkin siis Israel ei toivo sitä, äh, koska se avaisi tästä niin kuin kahden rintamansodan. He joutuvat samaan aikaan, kun he tekevät tätä Gaasan -operaatioa, niin joutuu katsomaan sitä pohjoista rajaa. Ja se on tosiaan niin kuin potentiaalisesti aika, aika verinen sota. Hezbollah mm. on raketti- ja ohjusvarannot on todella laajat. Syyrian sisällissodassa karaistuneita taistelijoita tosi paljon. Ja ö, tämän avautuminen sodassa siellä pohjoisessa, niin se, se olisi tosi iso juttu. Ö, Israel ei, ei todennäköisesti halua sitä näistä syistä, ja Yhdysvallat viestittää niin vahvasti, että he ei halua sitä myöskään. Tämä oli tämä yksi syy, miksi ne toineet lentotukialuksia sinne itäiselle välimerelle. Ö, ja tässä on se riskin, että jos se kuitenkin sitten muuttuu sodaksi, niin, niin tota, Hisbollah että paitsi että Israel iskee kovaa takas, ää, niin myös Yhdysvallat saattaisi liittyä niin lentopommituksilla siihen mukaan. Ähm, no, äh, kuitenkin sen laukauksiin vaihdetaan. Sillä on kuollut nyt äh, useita kymmeniä ihmisiä siellä pohjoisessa. Ne, niin on ihan, ihan niin taistelu on, on, tota, äh, niitä on ollut käynnissä, niin niillä voi olla oma logiikkaansa. Että voi olla niin, että kumpikaan osapuoli varsinaisesti halua sotaa, vaan tässä Hisbolla ylläpitää painetta, lähettää viestiin, että hekin niin näkee, mitä Kaasassa tapahtuu. Öö, sitoo Israelin voimavaroja vähän sinne pohjoiseen, pitää sen varpaillaan öö, ja, ja, ei sen enempää. Mutta voi olla, että se niin kuin luisuu sit siihen, että jos on joku, joku tota isku, joka aiheuttaa sen verran kuolonuhreja, että sen on pakko vastata jotenkin isommalla iskulla, niin tässä voi olla semmoinen oma, oma öö, logiikkaa, joka työntää sen kohti sotaa. Tai sitten jompikumpi osapuoli, ja tässä voisi Israel myös tehdä sen päätöksen, jompikumpi osapuoli päättää, että, että tämä sota on tulossa ennen tai myöhemmin ja on edullista niin kuin olla, tehdä sen niin kuin mieluummin nyt, nopeasti ja saada se pois alta. Ja iskemällä ensin saattaa niin kuin, saada sitten etumatkaa. Ja syy, miksi Israel saattaisi tehdä tämän, on se, että tämä patoaminen, mitä on nyt tehty, niin tämä, tämä koko politiikka kärsi kovan kolauksen tämän Hamasin iskun takia. Ne, että siitä huolimatta ne kansaa saadettiin 17 vuotta, niin Hamas on onnistunut saamaan aseita, räjähteitä, koulutettu joukko ja tehty tuommoisen hyökkäyksen. Hmm. Ja, ja tota, on myös niin vaan vahvistunut. Nyt, nyt on ollut semmoisiakin ääni Israelissa, että ei, ei tota, pidä otella sitä, että, että nämä terroristijärjestöt niin valitsevat ajankohdan, vaan mennä itse ja valitaan se ajankohta ja, ja tuhotaan niiden mahdollisuudet tähän. Tämä on yksi mahdollista. Tämä ei nyt näytä kaikista todennäköisimältä. Toinen voisi olla se, että, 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 että Iranissa lasketaan, että nyt on hyvä hetki käynnistää tämmöinen sota. Sen hintana saattaa olla sen, että Hezbollah niin tuhoutuu tavallaan Iranin tämmöisen strategisena reservinä. Eli eli tota, Iranilla on, on ollut ydinohjelma, ää, joka on nyt edennyt siihen pisteeseen, että, että he on vain ihan pikkuhyppäyksen ää, takana siinä, että saa riittävästi rikastettua uraani ydinaseeseen. Ja heidän kannalta on ollut riskinä, että Israel iskee ää, näihin tähän ydinohjelmaan ja, ja tota, pyrkii tuhoamaan sen ennen kuin päästään tähän pisteeseen. Ja Israelille pidäkkeenä sitten Iranin puolelta on sen, että sillä on Hisbollah siellä pohjoisella rajalla, niin että jos Israel iskee Irania, iskee Israeli. Ja, ja tota, äh, niin iskee Israeliin. Ja, tämä nostaa sen iskun hintaa Israelille ja Iranin laskelmissa ajattelisi, että ne tekisivät siitä niin kuin liian, riskialttiin. Mutta nyt kun ollaan näin lähellä ja tilanne on näin kiristynyt, niin he saattaa ajatella, että heillä on niinku muitakin mahdollisuuksia ylläpitää sitä pelotetta tai että se pelote ei ole tarpeen, koska he voi tarvittaessa kuitenkin ylittää se rajan riittävän nopeasti. Niin, niin sitten hisbolaasta tulee niinku tässä kuvassa semmoinen valttikortti, jonka voi käyttääkin ennen tällaista niinku äärimmäistä hätää. Ja, ja se saattaa sitten mahdollistaa sen, että se sota laajenee. Syyria ei kannata ottaa tässä oikeastaan lukuun lainkaan. Joo. Syyria on, on, sisällissotansa tuhoama. Israel iskee sinne säännöllisesti. Iski nyt just ö, useita kertoa siis Aleppo ja Damaskuksen lentokentille. He voi operoida siellä, miten he haluaa. vieraanvaltioalueella iskee näihin kohteisiin. Ja, ja tämä liittyy nimenomaan tähän Iran hizbollah kuvioon Eli Syyria on heille kauttakulkureitti eteläiseen Libanoniin. Joo. Yksi asia, mikä minua on kiinnostanut, ehkä myös sen takia, että mä oon itse mediassa töissä tai teen mediaa, oli tämä Al-Ahlin sairaalaisku, jossa aluksi uutisoitiin suurista kuolonmääristä, 500 muistaakseni, ja siitä, että Israel oli ampunut ohjuksen sairaalan kanssa. Ja mä en ihan tarkalleen muista, mikä se nykypäivän versio on, mutta versiot täysin erillään toisista. Mutta kuitenkin ISOT ammattimaiset mediat uutisoi ekana päivänä tästä sairaalaiskusta sen ensimmäisen version mukaan, koska se oli se, mitä gaasasta viestittiin. Miten näin arvostetut ja ammattimaiset median toimijat ja journalistit käytännössä uutisoi puhdasta terroristipropagandaa? Äh, no, kaikissa sotauutisoinnissa on vähän riski siitä, että tämä on niin nopea, nopea, tahtiseksi tämä, tämä tota, meidän uutismaailma äh, kilpailu siitä, että kuka saa jutut tulossa ekaksi, niin on aika, aika kovaa ja, ja tota, äh, kun on sota käynnissä, niin disinformaation ja misinformaation määrä on suuri, niin tässä lähtee helposti mopokeuliin sitten toimittajillakin ja, ja tota, ei muisteta tarkistaa asioita riittävän monesti. Äh, tämä on, Tämä on yksi esimerkki semmoisesta tapauksesta, missä on lähetty, lähetty nyt niin kuin, breaking news into edellä. Mm. Ja, ähm, ja tota, sitä jouduttiin sitten monessa toimituksessa varmasti katumaan sitä aika pian. Ähm, nämä on hankalia, äh, siis Hamasissa ei, äh, siis Kansassa ei ole Hamasin takia, ei ole vapaata tiedonvälitystä. eli, eli siellä on paljon toimittajia, Ö, jotka, jotka on siis ö, vaikkapa kansainvälisten uutistoimistojen ö, tai kansainvälisten medioiden palveluksessa, mutta mut sieltä ei voi siis ihan vapaasti ö, raportoida, mitä haluaa. Samalla lailla, tai vähän eri lailla, mutta mut kuitenkin rajoitteella niin Israelin sisältä niin, niin tota, ö, ei ole täysin vapaata, vaikka israelilainen media ei voi raportoida kaikista sotilasasioista monesti. Ne uutiset itse asiassa Israelin mediassa lainataan KV-mediasta. Eli, eli Israelin lehti sanoo, että, että New York Timesin mukaan ta koska, koska siellä on moni asia semmoinen, mikä niin kuin on, on sotasensuurin alla. Sen lisäksi molemmat puolet myös yrittää niin kuin sumuttaa, ja tästä on molemmilta puolilta on, on siis paljon esimerkkejä, milloin on niin yritetty sumuttaa ja ne, ne syötetty väärää tietoa tai, tai – korostettu jotain tiettyä näkökulmaa tai muuta, uh, niitä tämä on hankalaa. Siis tässä pitäisi uh, pitäis malttaa kansainvälisen median, niinku, uh, tarkistaa kaikki tosi moneen kertaan. Tämä on nyt yksi muistutus siitä, että se on tärkeää. Kyllä. Um, tämä on sellainen aihe, mitä mä varmaan tuun ottaa puheeksi Hannu Juusulan kanssa, kun me tehdään uusi jakso tästä aiheesta. Vähän avataan lähihistoriaan. Mä ajattelin, että tämä enemmän keskittyy tähän nykyiseen sodan kontekstiin tämä meidän jakso. Mutta otetaan tämä kysymys vielä, koska tämä tuntuu luontaiselta, ja itse mainitsitkin sen tuossa. Puhuit Netanjahun politiikasta ja heidän hallituksen tavoitteistaan, öö, ja, ja siitä tuli mieleen nämä siirtokunnat, että länsirannan miehittäminen. Öö, tota. Netanjahu on kai itse sanonut, että kyseessä on sekä Turvallisuuspoliittinen projekti, että täällä niin kuin jollain tavalla tehdään alueesta vakaampi Israelin kannalta, ja että meillä on enemmän kontrollia siitä meillä siinä Israelilla. Mutta sitten toisaalta, että se on ihan avoimesti myös tämmöistä uskonnollista kansallista ekspansionismia. Niin, Mutta silti kun häntä haastetaan tästä, niin tuntuu siltä, että se motivoidaan enimmäkseen nimenomaan turvallisuuspolitiikkana. Onko sun mielestä tämä heidän politiikka Länsirannassa nimenomaan heikentänyt tätä turvallisuuspoliittista tilannetta Israelin kannalta? Ihan selkeästi on, että, mutta se turvallisuuspoliittinen argumentti on niinku, äh, ihan täyttä kukkua. Okay. Se, äh, siinä vedotaan niinku tällaisiin äh, äh, 40-luvun lopussa vallinneisiin niinku olosuhteisiin, jossa sitten, sitten äh, tämmöiset aseistetut ö, siirtokunnat sen, sen, alueen sisällä, mistä tuli sitten Israelin valtio, niin kykeni omin voimin, niin kibutsit, vaikka omin voimin niin torjumaan hyökkäyksiä tai, tai muuta. Ö, niin tällä hetkellä Tällä hetkellä siirtokunnan länsirannalla, niin ne on, ö, ne, nehän, siis siirtokuntalaiset on aseistautuneet kyllä, mutta ne vaatii Israelin armeijan läsnäoloon ja suojelemiseksi. Ja, ja Tämä oli nyt nähtävissä, siis vaikka tässä ystävien tässä ja Gaasan sotaa, Israel oli siirtänyt omien joukkojaan paljon länsirannalle, koska siellä on ollut tosi rauhatonta viime aikoina. Ja, ja ne oli siellä tekemässä operaatioita, mutta myös suojelemassa siirtokuntalaisia. Se, se syö joukkoja. Mm. Siellä on äh, pieniä siviliä syvällä äh, äh, miehitetyllä alueella äh, – Niillä on, on joissa tapauksissa omat tiet, mutta sitten on myös jaettuja teitä. Se vaatii sen, että siellä on koko ajan armeija läsnä, vaikka kuinka paljon. Ne, ne, ei ole, ei, tässä ei ole mitään muuta logiikkaa kuin siinä, että osa israelilaisista, ja, ja tämä on nyt tämä osa, joka on edustettuna Netanyahu hallituksessa, niin kokee, että, että tämä Länsirannan alue, niin se on nimenomaan sitä Israelin maata, niin kuin sitä ne, mihin on se uskonnollinen kulttuurinen ja historiallinen yhteys. Mm. se ei ole niinku Tel Aviv eikä Haifa, mm. vaan se on, Judea, on, se on Samaria. Judea ja Samaria. nämä on sanat, mitä käytetään. Joo. Ja, ja tais, jos, jos, vaikka tämä Suomessa niin moni, moni on tätä tuota konfliktia katsonut sen oman, oman tota, raamattutietämyksensä pohjalta, niin jos on semmoinen suosittu rippiraamattu, missä tämmöinen harmaa kantina, jossa oli, jossa etukannen sisällä oli tämmöinen vanhan testamentin kartta ja sitten takakannessa oli sitten uuden testamentin kartta. Niin huvikseen, jos avaa sen niin kuin se vanhan testamentin kaupunkien kartta ja vertaa sitä niin siirtokuntakarttaa, niin ne on about yksi yhteen. Et mm. sinne on perustettu siirtokuntia semmoisille paikoille, missä on tämmöinen vanha yhteys juutalaiseen perinteiseen vanhan testamentin hebrealaisen raamatun historiaan. Ja, ja useimmat niistä siirtokunnista on alun perin perustettu sillä että ei se ole hallituksen päätös, siinä on mennyt ihmiset ja tehnyt se itse, ja mm. hallitus on myöhemmin hyväksynyt sen ja, ja, tota, mm. ja virallistanut sen ja laillistanut sen. Öm, niin tässä on kyse siitä, että, että halutaan pitää hallussa sellaisia alueita, mitkä kansainvälisen lain mukaan ei Israelille kuulu. Ja ei tästä ei ole mitään epäselvyyttä, niin että siirtokunnat on kansainvälisen lain mukaan laittomia. Ja, ja että huomaan, että nyt somedebattissa tämä välillä tulee esiin, että jotkut esittävät, että se on joku mielipidekysymys. No, tavallaan voihan sanoa, että jos sä saat, että sä käräjäoikeudessa tuomion, niin sä voit sanoa, että tämä, se oli vaan... Va se on mielipidekysymys. Niin, se on mielipidekysymys. <laughs> niin, varin... käräjäoikeudella on <laughs> aseita, siksi ne voi viedä vankilaan. Tai niillä ei ole, mutta niillä niin. tekee töitä viranomaiset. Kyllä. Ja tässä ja on oikein filosofiseksi. <laughs> on, niin, niin, siis tässä tapauksessa niin kun, äh, kaikki muut on tästä ihan yksimielisiä. Kaikki muut paitsi Israelin valtio, jonka mielestä äh, ne ei suoraan sanon, että, että niin kuin, on täys oikeus tehdä niin, vaan että joo, että tässä on niin kuin, kiistanalaisia vaatimuksia, että on, on tota, kiistanalainen alue ja näin edespäin. Joo, kyllä. Pitsit, me alkaa vähitellen aika loppumaan. Vielä on kyllä aikaa muutamalle kysymykselle. Mä ajattelin, että mä kysyn neljä tämmöistä ei nyt mitään rapid fire kysymystä, nämä ei ole mitenkään helppoja, mutta on kuullut paljon tämmöisiä niin kuin lausahduksia, sloganeita, väitteitä, joita mä haluaisin käydä sun läpi tai tota, no, heittää sulle. ensimmäinen, onko Gaasa avovankila? Tätä on kuullut paljon. Uh. No, no siis, jos täsmällisiä ollaan, niin ei, koska tämä on, tämä on niin kuin metafora. Mm. Että kun ihminen sanotaan, niin se tarkoittaa, että Gaasa on kuin avovankila. Niin, anteeksi, onko Gaasa kuin avovankilas? Uh, no uh, se on metafora, jota on esimerkiksi israelilainen ihmisoikeusjärjestö Betselem. Selem. Uh, että et tässä on tietty niin yani Gaasasta ei voi poistua, eikä sinne voi palata vapaasti. Uh, sieltä voi niin tietyin ehdoin uh, kyllä ihmiset liikkuu. Mutta se on tosi vaikeaa. Israel on nyt 2007 jälkeen kontrolloinut niinku, kaikkia omien rajojensa ylimenevää liikennettä ja Egypti kontrolloinut sitten sitä Rafahin vastaista Ja molemmilla on ollut omista syistään sitten syy rajoittaa ja ne on myös tehnyt tässä yhteistyötä. N Kyllä se siis jollain lailla niin kuin toi metafora avaa sitä todellisuutta, mikä, mikä siellä on. Niin kuin ei kaikilta tavoilla, mutta jollain tavalla. Näin metafora monesti menee. Kyllä. All right. Onko Palestiinassa käynnissä kansanmurha tai Gaasassa ähm, Mä varoisin käyttämästä tuota termiä. Äh, äh, se on, on tosi iso, painokas mm. äh, sana. Se on, äh, se on rikos. Ja, ja tota – ja nyt tällä hetkellä, niin mä en näe, että sen käyttäminen niin kuin auttaisi meitä ymmärtämään, että tilannetta olisi niin kuin perusteltua. Ne, mikä on ollut huolestuttavaa, ja tätä, niin kuin, tämä debatti tämän ympärillä, niin tässä on kansanmurhatutkijoita mukana. Ja ne sanoo, että hei, Israelin hallitus on käyttänyt, ja Israelin sotilasjohto on käyttänyt. Useasti tämmöistä dehumanisoivaa kieltä gaasalaisista ja ilmassun, että gaasalaiset niin kuin jotenkin, gaasan palestinaiset on, on hyvin laajasti ottaen äh, kohde. Ja, ja tota, Sitten on ollut tämä äh, lähtömääräys ja, ja muuta, nämä mittavat pommitukset. Ja tässä on niin kuin tiettyjä huolenaiheita, mutta äh, mä en ainakaan itse käytä tätä termiä nyt. Joo. Entäs, onko Israel apartheid-valtio? Tämä on vaikea, koska tässä on, voi tarkoittaa useita eri asioita. Mm. Jos mä nopsaan summaa, niin se voi olla, olla siis joko, joko tämmöinen oikeudellinen termi, että apartheid on ö, ö, kansainvälisessä laissa ihan niin kuin rikos, josta, jossa on niin kuin määrite, määrittely siitä, mitä se tarkoittaa. Ja semmoisesta Israelia ei ole vielä niin kuin tuomittu missään. Voi olla, että, että niin tutkinta jossain vaiheessa tulee, koska sen tämän termin käyttö on yleistymässä. Tai sitten on tämmöinen löyhempi käyttö, josta voi käyttää analogiana, että Israelin järjestelmässä on jotain samantyyppistä kuin Etelä-Afrikan apartheidissa. Ja sitten tämän sisällä voidaan niin katsoa, että puhutaanko Israelista, jossa on siis Israelin juutalaisia ja Israelin palestinalaisia kansalaisia, vai katsotaanko Israelin hallitsemia alueita kokonaisuutena. Ja onko mitään mieltä erottaa näitä kahta, koska niitä kuitenkin viime kädessä hallitsee niin kuin sama hallitus Jerusalemissa. Ja äh, Israelissa on pitkä perinne sillä, siis lähtien niin kuin David Ben Gurionista joka vuoden 67 sodan jälkeen niin kun heti sanoi, että hei, että kansi nyt pitää varansa siitä, että me ei haluta hallita näitä alueita ikuisesti, niin se asuu tosi paljon palestinlaisia. Ja jos me hallitaan niitä, ne ei voi olla meidän kansalaisia, meistä tulee apartheid-valtio. Tämä oli vuonna 1967. Sen jälkeen siis Ehud Barak, Ehud Olmert, monet israelaiset niin johtavat poliitikot, diplomaatit, on sanonut, että, että jos ei me saada tätä kahden valtion ratkaisua pian, meistä tulee apartheid-valtio. No nyt viime vuosina israelaiset ja kansainväliset ihmisoikeusjärjestöt on sanonut, että hei, että tämä pian, niin tämä, niin tämä miehitys on jatkunut vuodesta 67 ja, ja ei ole vielä sellaista systeemiä, joka takaisi kaikille ihmisille, ketkä elää tämän saman järjestelmän alaisuudessa samat oikeudet niin tässä on niin apartheidia muistuttavia tekijöitä, ja Human Rights Watch, Amnesty International äh, esimerkiksi Jestin ähm, Israelissa ja Betselem on, on käyttänyt termiä aparaadi. Jos on, jos on niin, että äh, sä synnyt äh, Hebronissa palestinalaisille vanhemmille, niin äh, sulle ei ole... Niin kuin itsenäisen valtion sulle antamia oikeuksia, se on rikoksen tehdessä niin sotilastuomioistuimen eteen, ä, ja sitten jos olet Hebronissa synnyt ä, Israelin juutalaisille vanhemmille, jotka asuu siellä siirtokunnassa, niin sulla on täysin eri oikeudet. Ni, niin tämä on niinku että nämä eri oikeudet on olemassa. Ne palestinalaiset ketkä asuu miehitetyllä alueella ei ole verrattavissa ulkomaalaisiin. Tämä on huono vertaus, ne teemme, että jos joku muuttaa tänne Yhdysvalloista valloista niin samoja oikeuksia kuin suomalaisilla. No, no ei, ei, tietenkään, mutta, mutta, jos he on asunut täällä niin kymmenen sukupolvea tai, tai, ties vaikka enemmänkin, eikä silti ole eri oikeuksia, niin sitten tässä on joku ongelma. Kyllä. Tämä on tämmöinen, äh, niin äh, kysymys, joka, joka, avaa lisää kysymyksiä. Jees. pitää poistaa täältä Kolme minuutin kuluttua. Öö, vitsit, ehkä, mä, ehkä tämä on liian pitkä kysymys, kokeillaan. Sä voit vastaa kahdessa minuutissa, jos sä pystyt. Öö. Mitä tästä eteenpäin? Tämän tilanteen niin kuin ison kuvan ratkaiseminen, vaatiiko se kansainvälisen yhteisön kääntymistä niin kuin rauhanneuvottelijoiksi, esimerkiksi USA muutosta USA-viestinnässä tai linjassa, että hei, meidän pitää jollain tavalla keksiä tähän ratkaisuun. Mitä voi tehdä? Ja riittäisikö edes tuommoinenkaan, koska voi kuvitella, että alueen sisällä on jo niin paljon uudesta vihaa, että olisiko semmoinen ratkaisu edes tällä hetkellä realistinen? Ei se nyt kauhean helpolta näytä. Mm. Nyt ö, jos on, niin rauhan näkymät on ollut pitkään niin tosi huonot, niin nyt ne on niin vielä huonommat. Mutta mut, muutama, muutama niin että miten tästä pitää mennä eteenpäin. Ö, joku poliittinen ratkaisu on pakko olla. tällä ei ole sotilaallista ratkaisua. Tämä tulee toistua, tämä sotien sarja, uudestaan uudestaan, jos ei löydetä poliittista ratkaisua. Ja sen pitää olla semmoinen, jonka joka kaikki se alue tai sanotaan enemmistöt sen alueen asukkaista hyväksyy, ja jotka takaa niin kuin oikeudet jollain lailla kaikille yhtäläisesti siellä. Ja näyttää myös selkeältä, että Israel ja palestinaiset ei kykene tähän itsekseen, ne tarvitsee apua tarvii siihen niin tukea prosessin aikana ja sen jälkeen. Ja voi olla, että ne tarvii siihen niin enemmän patistamista kuin mitä tähän saakkaan on katsottu. Tämä vaikuttaa niin kaikkeen. Ja mun mielestä Euroopan unionilla ja sen mukana Suomella ja Yhdysvalloilla ei ole varaa jotenkin puhua siitä, että, että rauha, rauha joskus tulee tai joku, joku prosessi tällaista. Meidän pitää myös saada sitä aikaiseksi. Tämä vaatii aktiivista diplomatiaa silloinkin, kun se näyttää nyt likimahdottomalta. Kiitos Timo R. Stewart, että vieraat Futogastissa. Kiitos. Ja moido. Muistakaa tilata, muistakaa kommentoida, muistakaa tykätä. Nähdään ensi jaksossa. Moido.